Moi Simo ja onnittelut hienosta voitosta. Kiitos Junnu, kiitos. Se oli todella hieno voitto ja tosi tärkeä voitto. Miten sä näit tämän matsin? Joo, oli itse asiassa oli tosi kova peli ja pelattiin tosi laadukasta joukkuetta vastaan. Ja itse asiassa matsin alussa, eikä 5 minuutin jälkeen, niin me oltiin vähän pulassa. Että yritettiin prässää korkeammalta ja se ei oikein toiminut. He pääsivät pelaamaan meidän prässin läpi ja pääsivät hyökkäämään meidän puolustuslinjaa vastaan. Ja sitten totta kai siitä johtuu se, että kun ei pysty hyvin prässäämään, niin meidän pallollinen pelaaminen ei ollut tietyllä tavalla niin kontrollissa, kun oltaisiin haluttu se sillä lailla. Mutta vastuussa on erittäin taitavia yksilöitä ja tiedettiin tietyllä tavalla se. Mutta sitten niin kuin aina, Jani Sikanius, erinomainen vaparimaali, tosi tärkeäseen paikkaan tuli se maali. Että päästiin puoliajalla 1-0 tilanteessa tai taukojohdossa niin puoliajalle. Ja sitten tokalla jaksolla vähän fiksattiin muutama asia. Että ei menty enää niin aktiivisesti niin ylhäältä prässää, vaan tiputtiin vähän siihen keskikorkeeseen blokkiin. Ja itse asiassa toka jakso toimikin hyvin. Se oli meillä kontrollissa siinä ja oltiin tietyllä tavalla lähempänä tehdä se toinen maali kuin he sitä ekaakaan. Ja onneksi sitten saatiin toinen maali siihen. Ja tämä on hyvä puoliaika tulos ennen toista osaottelua. Että tiedetään, että siitä tulee vaikea reissu, kun lähdetään Georgiaan. Mutta vahva toka jakso meidän jätkiltä. Hyvä jengi vastaa sillä, että tästä on hyvä lähteä sinne Georgiaan. Ei missään nimessä tule helppoa, mutta me halutaan pelaa näitä pelejä. Me halutaan kokea näitä vaikeita paikkoja ja siitä tulee hieno homma. Mutta nyt on keskittyminen sunnuntain Lahti-pelissä. Joo. No miten sun mielessä? Minkälaiset asetelmat tämä luo niin kuin ensi torstain toiseen osaan? No tietyllä tavalla tuntien tämän vähän ton maan osan mentaliteetin, niin varmasti ei ole tyytyväisiä tähän peliin, että tullaan ja hävitä Suomessa ja olla sillä, että oma kotiyleisö edessä tulee lyömään kaiken ja tekee kaiken likaiset temput, mitä vaan voi tehdä. Ja en tiedä paljon siellä on yleisöä, mutta tulee varmasti olla kuumat oltavat sillä, että meidän täytyy olla tosi kylmäpäisiä. Ja se, mitä meidän täytyy tästä pelistä pystyä parantamaan siihen seuraavaan peliin, niin meidän pitää tietyissä hetkissä pystyä pitämään pallosta paremmin huolta. Et nyt tietyllä tavalla vähän kun voitettiin pallo, oli mahdollisuus tilanteen vaihtoihin, niin vähän kiirehdettiin, tehtiin tyhmiä valintoja. Että meidän pitää pystyä pitämään pallosta huolta, muuten tulee liian pitkä 90. Kerran vielä Simo, onnea ja kiitos, todella Simo. Hieno voitto. Euroturne jatkuu. Kyllä. Kiitos. Minun Kopsin kapteeni Henri Tavomäki. Tämä kauan ensimmäinen Eurocup-matsi takana. Hieno voitto nyt takaa taas kustalta kotoa. Miltä se matsi tuntui? No hyvä matsi. Et hyvä joukko, eli prässäs tiukasti alkuun ja tuli hyvin. Ja hyvä pallollinen joukko. Et se on kuitenkin, että nämä pelit näitä ei ratkaista ekasosaottelussa, niin se myös vaikuttaa yleensä siihen pelin alkuun, että kuinka varovasti pelataan. Sitten päästiin paremmin mukaan siihen ja saatiin hyvin paikkoja, että oltaisiin voitu tehdä enemmänkin maaleja. Kyllä, näitä matseja on varmasti aina hieno pelata. Viime kaudella pääsit pelaamaan näitä, niin kun vertaat Veikkausliigan matseihin näitä, niin onko niin erilainen lataus jopa? No, en mä sano, että me ainakin pyritään pitää se niin, että joka kilpailu missä ollaan, niin keskitytään niihin. Että totta kai nämä on hienoja matseja ja siitä luo sen erilaisen jännityksen se, että me ei tiedetä niin paljon vastustajista ja minkä taso siinä on. Ja sitten mitä pidemmälle mennään, niin totta kai se tietyllä tavalla se pelien arvo nousee ja katsojaa kiinnostaa jopa ehkä eri lailla, niin se totta kai tuo siihen sen hienouden. Et kai se täytyy myöntää, että kyllä näissä on jotain spesiaalia. Hienoa semmoista hienoa taika-ilmassa niin sanotusti. Ja kuten sanot, niin vähän tuntemattompi vastustaja, niin tuli itsellä mieleen, että kuinka hyvin pääsee skauttamaan tämmöistä joukkuetta Georgiasta, että kuinka yllätyksiä sieltä tulikin vastaan sitten? No aika paljon nykyään just eri palvelutarjoajien kautta saada dataa ja videoa nähdään paljon. Että se on toi internetin hyvä puoli nykypäivänä. Että ehkä se haaste tulee siinä, että kuinka fyysisiä pelaajia siellä sit on ja kuinka nopeita, vahvoja ja näin poispäin. Mutta että kyllä se Euroopassa on mennyt nykypäivänä siihen, että aika lailla joka paikassa, että näitä pelejä pelaa, niin ne on hyviä joukkueita. Kyllä, kova prässi sitä tuli, kuten sanoit. Se ei ollut varmastikaan mikään yllätys teille. Ei, että me pohdittiin, että kumpi se tulee olemaan, että onko se kova prässi vai että pelas ne vähän passiivisemmin, niin ne tuli kyllä sillä kovalla, että hyvä joukku, että siitä kyllä kaikki pisteet heille. Kyllä, ja elintärkeä maali vielä tuohon saatti loppuun, kun Tim laittoi pilkuun sisään vielä, niin se varmaan huojentaa tosi paljon ja paljon kevyemmin mieli, mutta lähtee vierasmatsiin 2 maalin johdossa. No kyllä se tietyllä lailla helpottaa henkisesti, että ei pidä kuitenkaan unohtaa, että se 2 maalia, että senkin voi tuhota tosi nopeasti, että se tulee olemaan ihan yhtä tiukka matsi. Ja siihen lähdetään kyllä ihan niinku 100 lasissa edelleen, että ei se niinku autuaaksi tee, mutta se 2 on huomattavasti parempi kuin 1.
kyllä. Totta kai. Hei, kiitos paljon Henkka, kiitos. Ja oikein paljon onnea vielä voitosta.